Hyvinvointi on semmoinen asia, jota me kaikki poliittiset puolueet ajamme. Eli Suomen pitää olla hyvinvointiyhteiskunta myös jatkossa. Tämä asia ei jaa poliitikkoja eikä poliittisia puolueita Suomessa, mutta tietysti keinot, millä hyvinvointia luodaan, sitten jakaakin. Eri puolueet esittävät erilaisia vaihtoehtoja hyvinvoinnin kasvattamiseksi omista arvoistaan lähtöisin. Kokoomus on tänään julkistanut yhden raporttinsa, jossa me luonnostelemme kokoomuksen arvoista lähtevää hyvinvointikäsitystä. Ja meidän hyvinvointikäsityksemmehän perustuu